Käytännössähän tää homma toimii sillai, että niinku en mä niinku ottanut yhtään, että toi menee sisään, mitä hemmettiä. Meni ihan sanat sukasin. Koska nyt mä heitän tämänkin sisään. Noin hei. Joo, mihin me jäätiinkään? Joo, kysy sieltä vaan joku kysymys. Kuinka monta heittoa sä joudut heittämään, että se sun temppus onnistuu? Eli siis kuinka monta yritystä mä yritän per temppu? Joo. No siis, sehän vähän riippuu tempusta. Jäi. Vitton. Menetkö sisään kohta? Menetkö sisään kohta? Hyvä! Mutta kyllä se yleensä aika nopeasti luonnistuu. Kiitos. No, sanotaanko näin, että se riippuu tietysti aika paljon tempusta. Mutta mulla on jalat ihan täynnä hyttysiä, niin jos te näette nää, niin... Ja jos sä nyt oikeesti haluat olla tosi rento heitto, niin kato. Alastaan olla rento heitto. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.